Joo, nimeni on siis Arto Rannila ja sanon tämän aiheen tämmöisen aiheen kuin ehdonvallan asioita koskeva kiisto, jotka on kaksi teologian maisteria Juha ja Jukka Huotari tehnyt. Itsestä sanon sillä tavalla, että tämä on mulle mielenkiintoinen aihe. Mä oon tehnyt kansainvälistä työtä tämmöisessä internationalin ja nykyään myös maahanmuuttotoista vuodesta 1987 taisi olla ensimmäinen. Olin silloin kansanlähetys teki paljon työtä ja siellä olen siis ollut tuolta eri järjestöjen kautta siis. Ja nyt olen viime vuosina auttanut tämmöisessä kansainvälisessä työssä kanssa ja nyt olen siis ollut myös tuolta Keniassa vihitty pastori. Ja autan tuossa Luther-kirkolla aika paljon myös tämmöisessä työssä, tämmöisessä Richard Onditsoa. Hän on siellä, tekee paimenena. Ja jos ajatellaan tätä kansainvälisiä yhteyksiä, niin siellä on monia erilaisia kulttuurillisia tapoja, jotka nämä ehdonvallan asiatkin liittyy niihin asioihin. No mutta yksimielisyyden ohi, jos mennään tähän aiheeseen, niin artiklassa 10 mennään näitä. Ja jossa sanotaan siis, joista Jumalan sanassa ei ole käskyä eikä kieltoa, vaan ne on otettu kirkossa käyttöön edistämään hyvää järjestystä ja hurskautta. Eli siis tämmöisiä ehdonvallan asioilla ja adiaforia asioilla tarkoitetaan tunnustuskirjojen mukaan sellaisia seremonioita, eli kirkollisia tapoja, joista Jumalan sanassa ei ole käskyä eikä kieltoa, vaan ne on otettu kirkossa käyttöön edistämään hyvää järjestystä ja hurskautta. Tämä nyt vaikka tiedetään, että on liikennesäännöt, niin siellä on vasemman puolen liikenne, jossakin jossain maassa on oikeamman puolena, mutta täytyy joku sääntö tehdä, että se järjestys toimii. Yksinkertaisesti niin kuin se päätetään tämä asia. Tämä voisi tämmöinen kansankielellä tuoda sen. Jumalan käsky ja kristilliseen oppiin kuuluvat asiat eivät ole siis ehdonvallan asioita. Siis Jumalan käskyihin ja kristilliseen oppiin kuuluvat asiat eivät ole ehdonvallan asioita. Siis Raamattu antaa opin ja siellä on käskyt ja ne ei ole ehdonvallan asioita. Otetaan nyt vaikka tämmöinen Herran käsky, vaikka yksi korinttolaiset 4 yhtenä esimerkkinä, jossa tässä aikanaan paljon jätetään pois. Mutta ennen kuin käsittelemme artikkelaa, katsomme lyhyesti Raamattu sanoo ehdonvallan asioista. On roomalaiskirjasto, jotka vaan meillä on menty täällä, ja myös viittaa sen apostolien tekoja, joita menimme aikanansa, niin ehdonvallan asioista, Raamattun ehdonvallan asioista puhutaan esimerkiksi roomalaiskirjan 14 luvussa, jossa Paavali antaa ohjeita heikoille ja vahvoille. Siis heikot ja vahvat puhuessaan ruokien syömisestä. Siis täällä on ajatus, että Raamattu ei käske eikä kiellä tiettyjä ruokien syömistä. Tämä on se, mikä Uudessa testamentissa läpäisee sen kokonaisuutena sitten tullaan. No sitä voisi tarkemmin mennä, mutta kuitenkin ajatus on tämä, että kristitty on vapaa syömään kaikkia ruokia, kun hän ei saata toista kristittyä lankeamaan pois uskosta. Tämä voisi ottaa, muista Jouko Talosen, mentiin Jouko Talonen suuri herätysliiketutkija, ja sitten mentiin herätysliikkeitä läpi, niin Jouko sitten, että mikähän sillä herätysliikkeessä jossain vaiheessa oli syntiä. No mitkähän ne kaksi suurta syntiä oli? No toinen oli viinanjuonto ja toinen tanssi. Ja nykyään kun meitä heittää tämmöistä ajatusta, niin herätysliikkeet hänen niin on kaikki kohtuukäytön ja pitää tanssia niin kuin elonkaan syntinä. Mutta tämä oli vain joskus, ymmärrättekö? Jos mennään tämä suomalaisten herätysliikkeen ajattelua, että tämän tavalla. Mutta nyt me mennään siis historiaan. Näistä ei puhuta millään tavalla. Elokuvateatteri. Elokuvateatteri. Ja nyt me elokuvateatterissa pistetään Lutherin elämä. Ja se on tärkeää, että se saadaan sinne. Ja koko kansa teetään Lutherin elämästä. Ja juuri näin se on. Eli nämä on niin kuin se tausta. Ja näitä tulee niin kuin historian varrella, me mietitään sitä, ja se on hyvä pitää selkeänä nämä käskyt ja opilliset asiat, ehdonvala-asiat. Niin kuin. Kävelinpä tänne tuossa, ja siinä oli tyttö ja poikaystävä sanoi, ja se tyttöystävä sanoi, että minä en ole koskaan ollut sinulle ärtynyt ja kiukkuinen, ja puhe oli ärtynyt ja kiukkuista. Eli joskus näistä ehdonvallan asioista saatetaan kiistellä hyvinkin paljon, mutta annetaan laupeutta toinen toisillemme, ja se on minusta sen tärkein tässä tämän opetuksesta.
Kristitty on siis vapaa syömään kaikkia ruokia, kunhan ei saada toista kristittyä lankeamaan pois uskosta. Tämän samaa ohjetta voidaan soveltaa kaikkiin ehdonvallan asioihin. Ehdonvallan asioita kristitty voi toimia, kuten hän parhaaksi näkee. Tämä pätee raamatusana, kukin olkoon omassa mielipiteessään täysin varma. Roomalaiskirja 14.5. Hänen tulee mielessään vakuuttunut, että voi valitsemallaan tavalla parhaiten palvella Herraa. Jos epäilemme, teemmekö oikein, sitä ei pidä tehdä. Mutta jos olemme varmoja siitä, että se, mitä teemme, ei ole vastoin Jumalan sanaa, saamme tehdä niin. Paavalin ohje ehdonvallan asioissa on, että kaikki, mitä teemme, perustuu uskoon. Ehdonvallan asioissa on siedettävä ja hyväksyttävä erilaisia mielipiteitä ja käytäntöjä. Jokaisella kristityllä niissä omantunnon vapaus. Jumalan antamaa vapautta ei silti saa käyttää niin, että lähimmäinen lankeaa pois uskosta. Kun ajattelee, että täällä Suomessa, kun sä meet Jumalan palvelukseen messuun, niin eihän siellä moni enää ole puku päällä. Voi että kun Afrikassa, kun menin, se oli hyvin tarkkaan, että pastorilla oli puku päällä, sokeripala ja niin, että se oli koko ajan se niin kuin puku oli niin kuin sen päällä, niin kuin odotti sen. Ja sitten kun oli tietty tapaus, siellä oli yksikin vihkimys, niin sanoi, että niin meillä on muuten tässä tämmöinen seremoniallinen tapa, että tässä vähän niin kuin jammataan, kun voi olla teillä tämmöinen, kun tämä on tämän afrikkalainen tapa. Mä että jaha, enpä tämmöistäkään sanaa, kun se yritti selittää mulle se piispanapulainen ja teologian tiedekunnassa, että niin on tämmöinen liturgisessa jutussa, joka oli mulle aivan niin kuin outoa se heidän tapansa musiikilla tehdä. Mä kun on tämmöinen jäykkäpohjalainen, niin se oli niin kuin, ja mulla oli vaan hyväksyttävä, että tämä on heidän kulttuurin tapa ja hieno tapa olikin. Eli tässä vahvojen pitää olla tarkkoja ja toimia rakkaudessa. Toisaalta heikot eivät saa rajoittaa ehdonvallan asioissa vahvojen vapautta. Kristityt eivät saa tuomita toisia sen tähden, että muut noudattavat sellaisia tapoja, joita he eivät saa itselleen. Tiivistettynä voidaan sanoa, että kristityillä saa olla ehdonvallan asioissa erilaisia tapoja ja menettelyjä. Kunhan he antavat toisilleen vapauden elää oman tuntonsa mukaan ja kunhan se tapahtuu rakkaudessa eikä riko keskinäistä yhteyttä. Tervetuloa. Luterilaisten kesken kiista ei ollut siitä, oliko ehdonvallan asioita olemassa. Augsburgin tunnus ja Augsburgin tunnustuksen puolustus puhuvat niistä monissa paikoissa. Kiistana ollut asia määritän yksimielisen ohjeen tiivistellä seuraavasti. Keskeisenä kysymyksenä on ollut, onko vainon aikana ja tunnustuksen ollessa kysymyksestä mahdollista omaa tuntua loukkaamatta vastustajien painostuksesta ja vaatimuksesta ottaa uudestaan käyttöön joitakin poisjääneitä seremonioita, jotka sinänsä ovat ehdonvallan asioita, eli sellaisia, joista Jumala ei ole antanut käskyä eikä kieltoa. Voitaisikin vastustajan kanssa päästä sopimukseen sellaisista seremonioista ehdonvallan asioista, vaikka he evankeliumin vihollisena eivät suostu meidän kanssamme sovintoon opista. Siis kiistan toinen osapuolen vastannut myöntäen, toinen kieltäen. Tämä oli suora lainaus, minkä luin. Vaikka kiistaa kutsutaan kiistaksi ehdonvallan asioista, siinä ei ollut kyse pelkästään niistä, vaan myös kristittyjen vapaudesta, evankeliumista, kirkon yksöydestä, että kirkollisesta yhteydestä ja sen edellytyksestä. Eli siis nyt jos palataan taas historiaan, vaikka tämä on natsikirkon syntymissä, niin siellä joku asiasta tuli esimerkiksi tunnustautumiskysymys, mutta nyt puhutaan siis erilaisesta kysymyksestä tässä. Syntynyt kiista oli ensimmäinen Lutherin kuoleman jälkeisestä luterilaisesta sisäisestä oppiriidosta. Yksimielisyyden ohje ei mainitse kiistaa johtaneita syitä tai sen osapuolia, hyvä niin, koska sen tarkoituksena ei ollut antaa ratkaisua vain yhteen historialliseen kiistaan, vaan selvät periaatteet, kuinka ehdonvallan asioissa kaikkina aikoina toimitaan. Tarkoituksena esittää oikea oppi, eikä sen vuoksi ole tarpeellista sitoa kiistaa historialliseen tilanteeseen, antaa sellaista vaikutelmaa, että myös kiistan ratkaisu olisi aikaan sidottu.
Tämä näkyy artiklassa seuraavasti. Tässä selvityksestä voi kuka tahansa päästä perille siitä, mitä kristillinen seurakunta, jokainen kristitty ja erityisesti saarena on varsinkin tunnustustilanteessa omaa tuntoa loukkaamatta ehdonvallan asioissa tehdä. Mitä taas on jätetään tekemättä? Jotta ei vihastuttaisi Jumalaa, loukattaisi rakkautta, lujitettaisi Jumalan sanaan vihollisten asemaa, eikä vieteltäisi heikkouskoisia lankeemuksia. Ja se oli tosiaan suora lainaus artiklan kohdasta. Vaikka historiallisen tilanteen tunteminen auttaa ymmärtämään artiklaa ja sen syntyä, artiklan esittämä ratkaisu on kiistaille selvitettävissä historian syillä. Artiklan opetuksen lähteenä on Raamattu. Tässä artiklan on ottaa yksimielisen ohjeen teologisia metodia, jonka mukaan pyhä Raamattu säilyy ainoana tuomarina, ja tätä mä haluan alleviota, pyhä Raamattu säilyy ainoana tuomarina, sääntönä ja ohjeena. Se on ainoa koetinkivi, jonka avulla kaikki opit on tutkittava ja arvioitava. Se ratkaisee, ovatko ne hyviä vai pahoja, oikeita vai vääriä. Se on niin kuin opin summa, sääntö ja ohje. Ja näin meidän täytyy luottaa ja turvata yksin Raamatun niin kuin tuomioon, sääntöön ja ohjeeseen. Tämä on mun mielestä se lähtökohta. Muuten me ollaan niin kuin eri asioista puhutaan. Se on niin kuin hyvä. Sitten mitä me tulkitaan, jos meillä on siitä kiistaa, niin sitten se on eri asia. No nyt on kiistaa juuret. Nyt mennään historiaan. Ja mä luen tätä historian osuutta. Voin olla, että me ei päästä niihin kaikkien yksimielisen kohdien niin kuin tiettyyn kohtiin, mutta historian on tärkeä ottaa sen takia taustalla, koska esimerkiksi tässä oli mulle paljon uutta. Mä myönnän nyt sen, vaikka mä oon tätä parikin kertaa tästä asiasta opettanut, mutta tästä asiasta, mikä tämä historian juttu, niin oli minulle uutta. Ja tämä on siis Huotarin veljekset, joka on tehnyt tämän. Anafora kiisti ruotua 1540-luvun tapahtumassa, jotka olivat uskon puhdistukselle vaikea aikaa. Keisari Kaara V aloitti pian Lutherin kuoleman jälkeen sodan luterilaisia vastaan. Hän oli tullut siihen tulokseen, että keisarikuran uskonnollista hajannosta ei voinut ratkaista rauhanomaisin keinon. Hänen tarkoituksena oli palauttaa koko keisarikunta Rooman kirkon helmaan. Aika oli otollinen. Siellä vuonna 1533 evankelisten kaupunkien ja alueiden Smalkanin liitoksi kutsuttu poliittinen liitto oli heikentynyt Hessenin Filipin kaksinnaimisen seurauksena. Sitä voitte tutkia myöhemmin ja voitte kysellä, mitä se tarkoittaa. Tämän lisäksi vuonna 1545 alkanut Trenton kirkolliskokous oli lopettanut protestanttien sietämisen. Eli siis Trenton jälkeen protestanttien sietäminen. Karl V ja Paavi III muodostivat salaisen liiton kesäkuusta 1546 aloittaakseen sodan jakautunutta ja organisoitumatonta Smalkanin liittoa vastaan. He liittyivät yhteen ja päättivät tehdä aseiden voimalla sen, mitä eivät olleet muilla keinoin saaneet aikaan. Karl V ja Paavin joukkojen onnistui lyödä Smalkanin liiton joukot Münberissä huhtikuussa 1547. Tämän seurauksena Saksan vaalirohtaja Johanna Fredrik ja Hessenin Philipp vangittiin. Johanna Fredrik joutui luopumaan asemastaan. Hänen tilaan nousi herttua Moritz palkinnoksi Kaalle viidennen tukemisesta. Toukokuussa Wittenberg antautui, siis 47 Wittenberg antautui. Pientä melkein Kaalle viides seisoi Lutherin haudalla. Lutherin haudalla. Sillä hetkellä näytti siltä, että Saksan uskonpuhdistus oli päättynyt ja luterilaisuus tuhottu. Kirkollisten olojen yhtenäistämisessä Kaalle viides päätti säätää väliaikaisen ratkaisun, eli interimin, seuraavilla valtiopäivillä Augsburgissa. Sen oli tarkoitus olla voimassa Smalkanin sodan loppumisesta Trenton kirkolliskokouksen päätökseen saakka. Asiakirjan laatinut Kaara V nimitti kaksi Rooman kirkon saksalaista piispaa Julius Fültzingin ja Michael Heldingin sekä Brandenburgin vaalirohtajan hovisairaan Johannes Agricolan Augsburgin. Interimiksi kutsutaan asiakirja, julkaistiin vuonna 1548. Keisarisen laki, siitä tuli kesäkuussa 1548, sitä vastaan ei saanut opettaa, kirjoittaa tai saarnata.
siis opettaa, kirjoittaa ja saarnata. Augsburgin interimin todellisena tarkoituksena oli saada luterilaiset takaisin paavin alaisuuteen. Eli siis paavin alaisuuteen, tämä oli tämmöinen poliittinen täydellinen manööveri. Asiakirjassa oli 26 artiklaa, jotka uhkasivat tehdä tyhjäksi koko uskonpuhdistuksen. Ne käsittelivät muun muassa lunastusta, vanhuskauttamista, hyviä tekoja, messua, sakramenttia, pyhien avuksi uutamista seramenoita. Artikla oli kuitenkin selitetty katolisessa mielessä. Asiakirjassa esimerkiksi vahvistettiin katolisten piispojen juridisdiktio 7 sakramenttia, keskiaikainen messu sekä uskonpuhdistuksen poistaman Corpus Christin ja pyhimystön päivän juhlat sekä perinteiset paastosäännöt. Augsburgin interimin ainoat myönnetykset olivat luterilaisia kohtaan, olivat pappien avioliiton salliminen, siis se myönnettiin, pappien avioliiton salliminen ja ehtoollisen vastaanottaminen sen molemmissa muodoissa, leipänä viinä. Augsburgin interimin opetus vanhurskauttamisesta oli kompromissi. Sen mukaan vanhurskauttaminen ei ollut sola fide, yksin uskosta, vaan se perustui myös ihmisen sisäiseen muutokseen elämään. Siis sisäiseen muutokseen elämään, ei yksin uskosta. Vaan siellä rupeuttaisiin krouhuja, että miten se on sisäinen elämään muutos on. Eli sun turva, jos yksin Kristuksessa, yksin uskossa häneen. Nyt oltiin siis ydinkysymyksessä. Vanhurskauttaminen siis määriteltiin kahdenlaisen vanhurskautena. Samalla tavalla, kun se oli ilmaistu Kaalviinin aloittaessa järjestyssä Saksan uskonnollisen yhtenäisyyden pyrkivän kollokvioiden lopputuloksena vuonna 1541. Siis tämä yksin uskosta oli vain tämä vanhurskauttamisoppi, oli siis koko sen uskonpuhdistuksen sydän, että sä voit tässä hetkessä luottaa yksin Kristukseen pelastuaksesi, etkä se, miten hyvin sä oot, Mauri, muuttunut, vaan yksin siihen Jeesuksen sovitustyöhön, yksin Kristukseen. Eli tässä nyt oli siis, nyt oltiin niin siis niin kuin koko Uuden testamentin ja sanotaan uskonpuhdistuksen tärkeimmän opin kimpussa. Ja sen takia tämä tilanne voi niin kuin ymmärtää, miksi tämä historiassa tapahtui niin kuin näin. Vaikka jotkut asiat olisi voinut tehdä toisinkin, ymmärrän senkin ajatuksen. Tämä asiakirja, joka ei siis saanut tuottua pohjaa evankelista ja katolista yksimielisyyden mukaan, vanhurskautukseen kuuluu Kristuksen vanhurskauden lisäksi uskovien oma vanhurskaus, joka tuottaa palkitsemisen arvoisia hyviä tekoja. Mä toistan vielä. Siis tämä ajatus oli, että vanhurskautukseen kuuluu Kristuksen vanhurskauden lisäksi uskovien oma vanhurskaus, joka tuottaa palkitsemisen arvoisia hyviä tekoja. Karl V alkoi panna Augsburgin interimin käytäntöön asevoimien avustuksella. Tässä hän kuitenkin epäonnistui. Lähes kaikki luterilaiset valtiot vastustivat sitä. Erityisesti Pohjois-Saksassa kansa ja saarnaajat vastustivat interimiä ankarasti. Se, että paavi piti interimien liian lievänä, sai luterilaiset hallitsijat ja pastorit ymmärtämään, että sopimuksen hyväksymistä seuraisi vain vaino. Interimin pidettiin ensimmäisenä askeleena takaisin Rooman kirkon yhteyteen. Suurimmassa osassa Saksaa interimi olikin kuollut kirjain. Erityisen vaikea Augsburgin interimin hyväksyminen oli uudelle vaaliruhtinas Moritzille. Hän kieltäytyi teologisesta ja poliittisesta syystä noudattamasta Karl V:n käskyä. Hän tiesi, ettei voinut pakottaa kansaa ottamaan interimiä käyttöön. Moritz antoikin Wittenbergin ja Leipzigin luterilaisen tiedekunnan määräyksen valmistella Augsburgin interimien vähemmän jyrkän kompromissiasiakirjan, jonka luterilaiset voisivat paremmin hyväksyä. Melanchthon suostui auttamaan uuden asiakirjan laatimisessa. Hän oli vastustanut Augsburgin interimiä, mutta ei ollut paljastanut eikä julkisesti, mikä oli aiheuttanut hämmennystä luterilaisten keskuudessa. Myöhemmin Melanchthon katui osallistumaan asiakirjan laatimiseen ja piti sitä syntinä. Suurelta osin Melanchthon valmistumaan uusi asiakirja valmistui joulukuussa 1548 ja sitä alettiin nimittää Leipzigin interimiksi. Ja huomatkaa nämä uskonpuristuksen
mietit, kun ne tehtiin asiakirjaa, niin minkälaisen paineen alla ne oli? Siis miettikää, että minkälaisen paineen alla ne eli siellä. Melanchthonin tavoitteena oli saada aikaan asiakirja, joka säilytti rauhan ja välittäisi vainon. Tähän hän pyrki taipumalla sellaisen kirkollisissa asioissa, joita hän katsoi yhdentekeväksi Adiaphora. Tällaiseksi Adiaphora asioiksi Melanchthon katsoi viimeisen voitelun, messun, kynttilät, liturgiset vaatteet, astiat, kuvat, paastot ja juhlat, kuten Corpus Christin, käytännössä Augsburgin interim yksityiskohdat sisällytti lievennettyinä Leipzigin interimiin. Vanhurskauttansa Leipzigin interim läheni kuitenkin Rooman oppia puhumalla justitia infusas, eli vuodatusta vanhurskaudesta. Sola fiden, eli yksin uskosta sijasta. Eli nyt taas tämä yksin usko haluttiin pimittää. Ja nyt oltiin taas niin kysymyksessä. Hyvät teot se selitti välttämättömäksi pelastukseen. Ja uskosta puhuttaessa korostettiin totena pitämistä. Eli se on, että uskossa puhuttaessa korostettiin totena pitämistä. Ja hyvät teot oli välttämättömänä pelastukseen. Nyt oltiin siis näin syrjässä. Ja puhuttiin vuodatetusta vanhuskaudesta, eikä siis siitä, että se syrjäytti yksin uskon, siis sola fide, yksin Kristuksen turvasta, yksin armosta, häneen turvautumalla, yksin usko, joka on välinen, joka ottaa vastaan. Tämä lähdettiin kieltämään. Eli taas oltu niin lähellä paavin pimeyttä. Tämä on nyt mun tulkinta. Myönnetään tässä tekstissä, mutta näin mä tämän tulkitsen tämän historian. Ja voin olla väärässä. Seuraava, joka kuuntelee, niin sitten oikaskoon minua. Mä mielellään otan tästä historiallisesta niin kuin korjausta vastaan. Vain muutama päivä sen jälkeen, kun Leipzigin interim asettiin käytäntöön, sitä vastaan syntyi protesti. Melanchthonin ja hänen kannattajan alettiin kutsua filippisteiksi. Heitä vastustivat Matthias Flakiuksen ja Nikolaus von Amstorfin johtamat Knesio- eli aitoluterilaiset, jotka vastustivat kaikkia myönnytyksiä poikkeamista puhtaasta opista. Filippistien ja kneesialuterilaisten kiistat jatkuvat senkin jälkeen, kun saksalaiset ruhtinaat kapinoivat Karle V:tä vastaan ja karkoittivat hänet maasta. Interimin perustettiin Passaan sopimuksessa vuonna 1552. Seuraaville valtionpäivillä Augsburgin vuonna 1555 vahvistettiin laillisesti kahden kristillisen tunnuskunnan rinnakkainolo keisarikunnassa. Periaatteella quis regio eius religio, kenen maa sen uskonto. Tämän muistatte varmaan koulun ihan uskonto- ja historiassakin on saattanut muistaa, joka on itse asiassa vaikuttaa tähänkin asti tietyllä tavalla, kun tämä ensimmäisen kerran antoi tämän periaatteen, että kenen maa sen uskonto. Augsburgin uskon rauha ratkaisi siis poliittisen tilanteen, mutta teologiset kiissat jatkuvat yhä. Interimin seurauksena luterilaiset luterilaisten kesken alkoi yli 30 vuotta kestänyt oppiriidat, joista Adiaphora kiista oli ensimmäinen. Nyt on oppiriidat, joista tämä Adiaphora kiista oli ensimmäinen. Normaali oloissa luterilaiset olisivat olleet samaa mieltä siitä, että niissä asioissa, joissa Raamatussa oli käskyä tai kieltoa, vallitsi vapaus. Tällaiset ovat esimerkiksi kirkolliset tavat ja liturgiset seremoniat. Melanchthon ja hänen kannattajansa olivat rauhan säilyttämisen tähden valmiita myöntämään Rooman kirkon tapoihin. He pitivät niitä ehdonvallan asioina. Flakiukselle ja hänen kannattajalle mitkään seremoniat eivät olleet harmittomia ehdonvallan asioita, jos ne esiteltiin ihmiselle tarpeellisena Jumalan palveluksen
ja hurskauden osina. Siis se, miten ne esiteltiin tämä. Oli siis kyse evankeliumin vapaudesta. Lakiuksen mukaan vainojen ja pakkovallan alla ei pitänyt tehdä myönnytyksiä edes ehdonvallan asioissa. Siis tämä, että tämä on nyt niin kuin tärkeää tässä muistaa se, että se vainojen ja pakkovallan alla ei pitänyt tehdä myönnytyksiä edes ehdonvallan asioissa. Eli se oli tämmöinen niin kuin vastakkainasettelu, koska silloin, kun niistä tehdään välttämätön osa jumalanpalvelusta tai hartauselämää, niistä tulee tärkeitä. Hän piti ehdonvallan asioita myöntymistä vain alkuna, josta seuraisi lisää myönnytyksiä, jonka seurauksena oikea oppi hylättäisiin ja paavilaisuus omaksuttaisiin. Vlakiuksen mukaan niistä tilanteissa, jossa vaaditaan tunnustamista ja joka aiheuttaa pahennusta, mikään ei ole yhdentekevä asia. Hänen kuuluisa lausumansa kuuluu nihil est adiafora in casu confessionis et skandaali. Joo. No mutta, ehdonvallan, mennään tähän nyt yksimielisen ohjeen artiklaan 10 ja ehdonvallan asioiden olemus ja luonne. Mä ehdotan, että kun päästä kotiin tämän viikolla parilla, niin lukekaa toi läpi. Päästä paremmin tästä esitelmästä niin kuin kärryillekin. Yksimielisen ohjeen lähtee ratkomaan ehdonvallan asioita syntynyttä kiistaa täsmentämällä ehdonvallan asioiden käsitettä. Artiklassa esitetään käsitteisiin liittyvä rajauksia, jotka selventävät, mistä ehdonvallan asiasta on kyse. Hannu Halonen sanoi mulle, että tämä on hänelle hyvin vaikea ehdonvallan asia ymmärtää. Jos joku tuntuu nyt, että ei saa oikein mistään kiinni, niin olette hyvässä seurassa. Hannu Halasen kanssa samassa seurassa. Mutta siis ehdonvallan asioiden olemus ja luonne, josta puhutaan nyt. Okei. Joskus Atikka aloittaa tähdentämään, että Jumalan sana vastaiset tavat ja käytäntö eivät ole ehdonvallan asioita. Tekää tämä mielessä. Siis Jumalan sanan vastaiset tavat ja käytäntö eivät ole ehdonvallan sana. Se on niin kuin hyvä muistaa. Jos muistaa tämän, niin muistaa tärkeimmän. Vaikka niitä sellaisena esitettäisiin, eikä niitä siksi voi hyväksyä. Joskus sanotaan ulkonaisiksi ehdonvallan asioiksi sellaisia, mitä maalin alta paljastuu Jumalan sanan sotivaksi. Maalin alta paljastuu Jumalan sanan sotivaksi. Sellaista ei saa pitää vapaana ja yhdentekijänä, vaan sitä on vältettävä niin kuin kaikkia, minkä Jumala on kieltänyt. Vaikka Jumalan sana vastaisi tapoja tai käytäntöä yrittäisiin peittää maalin alle, eli väittää niitä ehdonvallan asioiksi. Siis mehän voitaisiin tehdä siis, että kaikkihan lopulta ehdonvallan asiaa. Sehän voidaan mennä siis. Katsokaa, mikä Ruotsin kirkossa on ehdonvallan asiaa. Siellä on Muhammed jo yhtä tärkeä kohta kuin Jeesus. No, ei mennä siihen. Mutta Jumalan sanan vastaiset asiat ovat aina kiellettyjä, eikä sellaisia tule keskustella vapaina kristittyjä keskenään päätettävinä asioina. Artikla pitää myös Jumalan sanan vastaisina aitoihin ehdonvallan asioihin kuulumattomina sellaisia seremonioita, jotka saavat tai joiden on vainon välttämiseksi määräkin saada meidät uskontomme näyttämään paavilaisuutta muistuttavalta tai paavilaisuus meille siedettävältä. Sellaiset seremoniat on tarkoin sovittamaan yhteen nuo toisilleen vastakkaiset uskonnot. Tervehdys. Tervehdys vain. Hyvä. Artikka näkee, että vaatimus tällaisten seremonioiden hyväksymisestä nousee halusta yhdistää Rooman kirkko ja Augsburgin tunnustuksen pitäytymät. Mutta todellisuudessa siinä on kyse paavin helmaan palaamisesta ja evankeliumin puhtaan opin luopumisesta. Tämä artiklan mukaan yksiselitteisesti kielletty Jumalan sanan perusteella, sillä näissä tapauksissa antauduttaisiin kantamaan vierasta iästä 2 Korinttolaiskirjeen 6:14. Kolmas artikla ehdonvallan asioista käsittelee rajaaminen tapahtuu, kun todetaan, että aitoja ehdonvallan asioita eivät ole myöskään hyödyttömät temppulut ja näytelmät, jotka eivät edistä kirkon oikeaa järjestystä, kristillistä tapaa, eivätkä evankelista hurskautta. Tarkemmin artiklassa ei määritellä,
mitä nämä hyödyttömät temppulut ja näytelmät ovat, mutta sellaiset tunnistaa siitä, että ne eivät edistä kirkon kuuluvalle rajauksilla osaa kiistan aiheuttaneesta. Joo. Siis, että ne eivät edistä kirkon hyvää järjestyksen tapojen ja hurskaiden alueella. Sanon itse, että olisi vaikea kyllä määrittelemään näitä. Mutta jatketaan. Näillä ehdonvallan suhteiden käsitteestä kuuluvalla rajauksella on osa kiistan aiheuttaneesta interimin vaatimuksesta tulevat torjutuksi Jumalan sanan vastaisena. Sellaisena eivät kuulu ehdonvallan asioihin, joista kirkosta voitaisiin vapaasti keskustella ja niistä päättää, vaan ne tulee ehdottomasti torjua ja hylätä. Esimerkiksi Leipzigin interimin vaatimus Corpus Christin viettämistä tulee tällä tavoin torjutuksi samoin kuin vaatimus evankelisten papiston alistumisesta Rooman kirkon piispojen kaitsentaan. Siis ajatus oli tämä, että saadaan vaatimus evankelisten papiston alistumisesta Rooman kirkon piispojen kaitsentaan. Käsitteen määrittelyn jälkeen seuraa kolme eripituista. Me uskomme, opetamme ja tunnustamme. Alkuista tunnustamislausetta, siis me uskomme, opetamme ja tunnustamme. Jotka Raamatun viitteen käsitellään varsinaisesti kiistan ehdonvallan asioista. Näistä tunnuslausista ensimmäiset ja toinen kuuluvat yhteen ja muodostavat perustan kolmannelle tunnuslauseelle, joka on pisin, jossa perusteellisesti käsitellään näitä kiistakysymyksiä. Mutta ehdotan tosiaan, että lukekaa ajatuksella. Tämä on teille taustaa, että jaksatte lukea. Semmoisen innostetaan semmoisen tunnustuskirjan omaehtoisen opiskelun. Tämä on vähän semmoinen esitelmä, voin sanoa tällä kertaa. Ensimmäisessä artikkelissa lähdetään liikkeelle siitä, että aidot ehdonvallan asiat eivät sinänsä itsessään ole Jumalan palvelusta. Tämän perustelun käytetään Matteus 5:9, jossa Jeesus nuhtelee fariseuksia kirjanoppijoita perinnäissääntöjen noudattamista. Jumalan käskyn yläpuolella. Siis muistatte, Jeesus nuhtelee fariseuksia kirjanoppijoita perinnäissääntöjen nostamista Jumalan käskyn yläpuolella. Siis oli olemassa Jumalan käsky. Ja nyt sitten sen päälle nostettiin tietyt perinnäissäädöt. Ja jolloin se Jumalan käsky peittyi sieltä. Eli noudatettiinkin niitä perinnäissääntöjä. Ja tämä on hyvä esimerkki kyllä nyt muistaa, koska tämä avaa kohtaa todella hyvin. Eli siis tämä on Jeesus nuhtelee fariseuksen kirjanoppijoita perinnäissääntöjen nostamista Jumalan käskyyn yläpuolelle. Mutta turhaan he palvelevat minua opettajan oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Siis koska ehdonvallan asiat eivät olemukseltaan ja luonteeltaan ole Jumalan palvelusta, vaan on siitä tarkoin erotettava. Eli jos muistatte nyt Raamatusta tämän kohdan, kun Jeesus sanoi, että hei, että heidän piti kunnioittaa isää ja äitiä. Mutta he löytyi sopivan porkkana, miten he saivat sen kiellettyä. Tässä mä teen kysymyksen, kun voi vastata nyt. Kuka tai mikä oli tämä kohta tai minkälainen siinä oli tämä tilanne? Muistaako Uula tai muistatko sinä sanoa, ole hyvä? Tämä liittyykö se teki temppelille tehtäviin lahjoituksiin? Kyllä. Joo. Ja niin kuin se koitapäinen. Joo, kyllä. Saatte tutkia. Niin kuin jotenkin temppelille pyhitetty tai jotain. Joo. Eli hyvä. Saatte tutkia. Uulalta saatte kysyä myöhemmin. Uula on tätä tutkinut asiaa. Mutta tosiaan tausta on se, että Jumalan käsky ylitettiin näillä ja häivytettiin. Eli tutkikaapa Raamatusta sieltä se. Ja Uula saa ensi kerralla sen selittää sitten, kun se on tutkinut sen kotitehtäväksi. Aina ja kaikkilla tilanteen vaatteessa täysi oikeus ja valta muuttaa, lisätä tai vähentää. Koska ehdonvallan asiat eivät olemukselta ja luonteeltaan ole Jumalan palvelusta, vaan on sitä tarkoin erotettava. Artikka jatkaa toisen tunnuslauseen, jossa se lausuu, että seurakunnalla on aina ja kaikkialla ja tilanteen vaatteessa täysi oikeus ja valta muuttaa. Lisätä tai vähentää
käyttöönotettuja menoja tai tapoja. Tämä on kuitenkin tapahtuva harkitusti pahennusta herättämättä ja säädetyssä järjestyksessä, eli silloin on huomioitu, mikä missäkin tilanteessa parhaiten hyödyntää ja edistää hyvää järjestystä, kristillistä kurinalaisuutta, evankelista hurskautta ja kirkon rakentumista. Voisin ottaa esimerkiksi tähän niin kuin rippikoulutyön muuttumisen jossain vaiheessa leiririppikouluksi. Tämmöisenä kirkollisena ihan vaikka niin kuin tapana ja muotona, että miten lapsille opetetaan, nuorille opetetaan. Otan esimerkiksi isoäitini, esille Hurskaan isoäitini, niin hänestä oli vaikea katsoa TV-jumalanpalveluksen. Ensinnäkin tietysti TV-jumalanpalveluksen niin kuin katsominen, se oli ensimmäinen portti, mutta toinen portti oli se, että hyvänen aika, että kun ei ollut koko messua jumalanpalveluksessa siellä, että tuli tämmöisiä TV-jumalanpalveluksia. Se on hyvä, kun mä katson hänen ikään, sitten äidillä on sama, äitini on vähän jo hyväksynyt näin, mutta huomatteko tämmöiset, niin kuin joku tämmöinen tapa, jonka mä yritän tuoda tämän tämmöisen niin kuin henkilökohtaisesti, tai kun ensimmäisen kerran ystävä meidän lähetyshiippo, kun messu, että mikä on tämä teillä, kun teillä on tämmöinen kulkue täällä, että onko tämä Paavin kulkue, se oli hänen kommenttinsa. Mä sanoin, ei, tämä on Paavin kulkue ole. Mutta se on niin kuin, hän niin kuin ymmärsi sen, Uula muistaa hyvin, kun ei ollut mitään kulkueet ennen Jumalan palosta aikaisemmin. Niin ymmärrätkö, hän ymmärsi sen historiasta, hänen piti selittää, että tämä ei ole nyt Paavin kulkue, ja että tämä ei ole katollinen hapatus, täällä halutaan noita katollista oppia. Että niin kuin kansan opettaminen, että miten he ymmärtävät, tästä nyt yritetään tuoda se, että se opetuksellisesti, että miten se saadaan kansat, se ei ymmärrä väärin. No niin, sitten. Harkitesti pahennusta herättämään ja säädösjärjestyksessä, eli silloin huomioitu, mikä missäkin tilanteessa parhaiten hyödyntää ja edistää hyvää järjestöstä kristillistä kurinalaisuutta evankelista. Ja mä sanoin, että tämä evankelista hurskautta, tämä kulkue, tämä edistää tätä todella hyvin, ja tässä nostetaan esille tämä. Ja no hän sitten hyväksyi, selvä. Kirkon yhteisen hyvän edistämiseksi tässä yhteydessä mahdollista artikkan mukaan Paavalin opetuksen esimerkiksi mukaisesti myöntää ehdonvallan asiassa uskossa heikon eduksi. Eli uskossa heikon eduksi olosuhteiden ja rakkauden niin vaatiessa, ettei aiheuteta pahennusta heikoille. Näissä tunnustuslauselmissa määritellään ehdonvallan asioiden olemus, luonne sekä toimintamon ehdonvallan asiassa normaalitilanteessa. Kun artikka tällä tavoin lähtee liikkeelle, korostamalla ehdonvallan asioiden olemusta ja luonnetta, sen tarkoituksena on osoittaa, mistä ehdonvallan asioissa varsinaisesti on kyse ja mihin väärinymmärryksen ehdonvallan asioiden käsite voi johtua. Asiat, joista Raamatussa ei ole käskyä eikä kieltoa, on jätetty kristityn vapauden alaan kuuluvaksi. Kristityn vapaus tarkoittaa vapautta lain kirouksesta ja pakosta, leviläisestä seremonialaista ja ihmissäädöksestä. Tulemalla itse kiroukseksi ihmisten edestä, Kristus on lunastanut ihmisen lain kirouksesta. Nyt ollaan ytimessä. Tulemalla itse kirotuksi ihmisten edestä, Kristus on lunastanut sinut lain, siis Kristus on lunastanut sinut lain kirouksesta. Siis tulemalla itse kiroukseksi Jeesus ihmisten edestä, Kristus Jeesus, sinun edestäni. Siis Jeesus on lunastanut sinut synnin, kuoleman ja perkeellä vallasta. Koko lain kirous on täytetty ristin puulla. Näin hän vapautti kristityn lain taakasta siirtämällä omansa lain alta armon alle. Siksi kristitty on myös vapaa kaikista uskonnollisista ihmissäännöistä, eikä niillä voi sitoa kristityn omaa tuntoa. Siis me itsekin helposti teemme itsellemme tällaisia hurskauksia, lain ja muunlaisia sääntöjä. Emmekä luota yksin Kristukseen,
joka on lunastanut meidät lainkirouksesta. Me teemme itse itsellemme monenlaisia lakeja. Ainakin jos ei muuta, niin omassa tunnossa. Ei, nyt ollaan taas ydinasiassa. Kristityn vapaus on vanhurskauttamisen seurausta. Kristus on jo tehnyt elämällään ja kuolemallaan kaiken, mitä autuuteen tarvitaan. Siis Kristus on tehnyt elämällään ja kuolemallaan kaiken, mitä autuuteen tarvitaan. Uskon kautta Jumala lukee Kristuksen ansion ihmiselle, siis luottamalla yksin Jeesukseen, turvautumalla, tarrautumalla, katsomalla häneen, ei itse mitä se itsesi elämässä on muodostunut, mitä on pyhittynyt, vaan uskonko, että Jumala lukee Kristuksen ansion ihmiselle hyväksi ja kristitty on vapaa Jumalan lapsi, joka elää arvosta. Kristus kallilla elämme. Häneen meidät on kastettu. Kun artiklassa aluksi korostetaan ehdonvallan asioiden olemusta ja luonnetta sanomalla, että ne eivät itsessään ole Jumalan palvelusta, se pitää sisällään myös sen, että ehdonvallan asiat eivät ole osa vanhurskauttavaa uskoa. Siis toi teki näin, tämä teki näin ja tämä ryhmä, se ei ole kyse vanhurskauttavassa uskosta. Ei voi mennä ehtoolliselle, sanoi emäntä Pohjanmaalla. Siellä oli toisella emällä punaista. Ei voi mennä. Sitten tämä, oltiin professorin Talosen kanssa luennollaan tämä assistentti sanoi, niin kyllä hänkin muistaa vielä sen tavan, kun hänen äitensä sanoi, että ei meidän pojalla voi olla punaista lippistä, kun se kirkkohon menee. Pois se lippis. Näin oli. Näin oli. Näin oli. Eli nämä eivät kuulu vanhasta, mutta tämmöisiä pelkistettyä tästä historiasta, mitä Suomen historiassa olet itsekin on kokonut. Siis sen vuoksi ehdonvallan asialla ei voi eikä saa sitoa kenenkään omaa tuntoa. Sillä olemuksensa mukaisesti ehdonvallan asiat on itsessään vapaita. Lisäksi ehdonvallan asioiden olemukseen kuuluu se, että erilainen suhtautuminen niihin ei vaikuta ihmisen ja Jumalan väliseen suhteeseen. Toimiminen eri tavalla ehdonvallan asioissa ei lähennä tai vie kristittyä kauemmaksi Jumalasta. Sillä ihminen on vanhurskauttaan uskon kautta Kristukseen, ei sellaisten asioiden perusteella, jotka Jumala on jättänyt avoimeksi. Siis ihminen vanhurskautetaan uskon kautta Kristukseen, eli hän pelastuu. Pääsee taivaaseen kansankielellä uskomalla Jeesukseen, eikä luottamalla omiin tekoihinsa. Kun artikla erottaa ehdonvallan asiat Jumalan palveluksesta, sitä ei pidä ymmärtää siten, että ehdonvallan asiat ja niiden järjestäminen kirkossa olisivat yhdentekeviä. Ehdonvallan asioihin kuuluvilla tavoilla ja seremonialla on merkitystä kirkon järjestyksen, evankelisen hurskauden ja kirkon rakentumisen kannalta. Juhakin pitää tiettyä järjestystä täällä ja myös Vantaalla, kun hän on siellä messuyhteydessä. Se on hänen tehtävänsä. Hän pitää yllä ja hän määrittelee monia asioita. Sen vuoksi uskonpuruksen haluttiin säilyttää kaikki hyödylliset kirkolliset tavat ja seremoniot, sillä niillä edistetään kirkon hyvää. Tämä näkyy tunnustuskirjoissa esimerkiksi siitä, että Augsburgin tunnustuksessa useissa artikloissa halutaan tuoda esille vanhojen kirkollisten tapojen säilyttämisen hyödyllisyys, tarpeellisuus kuitenkin sillä rajoituksella, että niihin ei luoteta pelastuksen asiassa. Esimerkiksi meillä oli aikanaan oli kirkkovaltuustossa tuossa 90-luvun vaihteessa 30 vuotta takaperin kirkkovaltuusto, niin mietittiin, sitä oli kova kiista siitä, että voidaanko alttarin tuoda, ottaa sieltä se pöytä siitä alttarista kiinni. Et se oli alttari oli tossa. Ja voidaanko se pöytä tuoda sitä irti, että kun pappihan on aina siinä, niin se kääntyy seurakuntalaisia Jumalan puolelle.
Ja voidaanko se pöytä, oli kova kiista siitä, että miten on. No sitten se pöytä siirrettiin, niin silloin se pappi oli niin kuin siihen, että tuli sitten riistä, että miten se pappi sitten käännökset tehdään. Eli siis meillä oli semmoisenkin asia, mä kun nuorena kirkkovaltuutettuna joudun ottamaan kantaa. En osannut kyllä ottaa kantaa, täytyy sanoa, enkä ymmärtänyt teologista siinä vaiheessa. Eli jotkut asiat me voimme tehdä. Nyt on tärkeää muistaa, että mitkä on vanhurskautta, mitkä on pelastuksilta. Uskomalla Herraan Jeesukseen Kristukseen sinä pelastut ja sinun perhekuntasi. Kun artikla erottaa ehdonvallan asiat Jumalan palveluksesta, se ei pidä ymmärtää siten, että ehdonvallan asiat ja niiden järjestöiden kirkossa olisivat yhdentäkevää. Ehdonvallan asioihin kuuluva tavalla seremonialla on merkitystä kirkon järjestykseen, evankelisen uskouden ja kirkon rakentamisen kautta. Sen vuoksi uskonpuristossa haluttiin säilyttää kaikki hyödylliset kirkolliset tavat ja seremoniat, sillä niillä edistetään kirkon hyväksi. Tämä näkyy tunnustuskirjassa esimerkiksi siitä, että Augsburgin tunnustuksessa useissa artikloissa halutaan tuoda esille vanhojen kirkollisen tapojen säilyttäminen hyödyllisyys ja tarpeus. Ja näistä voitaisiin itse miettiä, mitä ne olisi. Esimerkiksi artiklassa 15 sanotaan, kirkollisten tavoista seurakunta opettavat, että sellaiset tavat tulessa, joita voidaan noudattaa ilman syntiä, jotka edistävät rauhaa ja hyvää järjestystä kirkossa. Sellaisia ovat vakiintuneet pyhäpäivät, juhlat ja niin edelleen. Vakiintuneet juhlat, pyhäpäivät, juhlat ja muut. Mehän voitaisiin ottaa sinne joku muukin muistopäivä sinne, eikä se olisi väärin tai oikea. Mutta nyt on, kun nämä vakiintuneet tavat on, niin näistä on pidetty kiinni. Ihmisiä kuitenkin varoitetaan näistä asioista rasittamasta omia tuntoja, käsityksellä, jonka mukaan sellainen kultti on välttämätön pelastuksen saavuttamiseksi. Samalla tavalla opetetaan, meikäläiset noudattavat useita perinnäisiä, kuten Raamatun lukukappaleen järjestystä messussa. Mehän voitaisiin lukea tiettyä päätellä eri tavalla. Jossain kirkkunnassa voi lukea vaikka Johanneksen evankeliumia ja mekin Uuden testamentin, ja jättää vaikka vanhastoista ottamassa pätkiä ollenkaan. Okei, mutta kun me olemme tottuneet, ja tämä on ollut vanha tapa, että kuten Raamatun lukukappaleen järjestäminen messussa, juhlapäivän vietto ja niin edelleen, nämä tamat edistävät sitä, että seurakunnassa kaikki tapahtuu järjestyksessä. No meillä on tässä tämä 3-vuotinen kierrotietoisena teksteissä, mitkä tulee. Mutta kyllähän se pappi voi ottaa sieltä ja lukee tekstit näin, tai jopa voi siirtää, että luenpa tässä tämän. Eipä sekään olisi pelastuksen kysymys. Tietysti joku voisi loukkaantua, mutta en tiedä, kävisikö näinkään enää nykypäivänä. Samalla kuitenkin opetellaan ihmiselle, että sen kaltainen jumalanpalvelusmuoto ei vanhurskauta ihmistä Jumalan edessä, ja ettei ole syntiä, jos sellaisia luovutaan pahennusta aiheuttamatta. Ja sen takiahan sitten pidettiin paljon jumalanpalvelusten messujen jälkeen entisherrasliikkeen seuroja, koska sitten voitiin mikä tahansa vapaa kohta, no, mutta sitten meni niin kuin Uulasen tietää, että sitten on aina se sama saarna, se lempikohta, ja se oli 50 kertaa, kun se saarnasta samasta kohdasta. Viisi tekstiä hänellä. Monta. Niistä se aina oli. Niin, aina. Että sitten taas mietitte, että kyllähän nämä jumalanpalvelukohan tässä tätä 3 vuotta kirjoittaa tekstit vaihtuu, että pappikin joutuu ja sarjoutuu vähän miettimään, että se on aina ne 5 lempitekstiä, mistä se saarnas. Ja tiesi jo kohdan, mikä kohta tulee seuraavaksi. Eli näin. Koska messu meikäläisten keskuudessa tapahtuu kirkon esikuvan mukaisesti Raamatun sen isin ohjeen mukaan, olemme vakuuttuneet, ettei sitä voida hylätä, varsinkin kun julkiset jumalanpalveluksen suurelta osalta säilytetään ennallaan. Jokaisella Raamatun mukaisella kirkollisella tavalla ja seremonialla aina opetetaan, tunnustetaan Kristusta. Tämä on siinä se tarkoitusajatus, hyvä ajatus. Sen vuoksi ne ovat hyödyllisiä ja ne säilytetään mielihyvin. Kirkon ja yksilön, ja miettikääpäs nyt, kun meitä Lutherkirkon, oletteko käynyt joskus siellä kello 16 messussa? Kuka on käynyt kello 16 messussa Lutherkirkon nykyään pitää siellä? Mä olen joitakin ketjuita käydä siellä. Siis Friedrichin kohdalla. Niin. Mulla oli yksi ystäväni, Jalo tunnustustaistelija, melkein 90-vuotias, ja hän sanoi, se on semmoinen rockmesso. Hänen tyttärensä siellä käy, mutta ei hän tietenkään. Ja siinä on niin kuin se tapa
tapa. Siellä oli käyty turkuja ja muitakin instrumentteja ja muuten saattoi laulutella vähän jotain muuta. Mutta se oli, ymmärrätkö, se oli hänelle niin kuin se, että hän oli tottunut tietyllä tapaiseen juttuun. Ja minä hyväksyn sen ja sanoin, että näinhän se voi asian ymmärtää ja ymmärrän sinua. Ja, mutta en ottanut kantaa. Siis siunasin sekä tytärtä että isää ja lastenlapsia, kun oli sitä vähän kinastelivat. Mä olin, että tota niin, niin... Tehän voitte vaihdella niitä, että vaarikin on tyytyväinen. Että vaarin takia joskus voisi tehdä toisella tavalla. Näin se sitten oli. Kirkon ja yksilön hurskoinen esitämäksi lisäksi ehdonvallan asioiden oikeanlaisen järjestäminen palvella kirkon järjestystä. Tämä opetus on läsnä niin yksimielisen ohjeen artiklassa 10 kuin muualla tunnustuskirjoissa. Kirkon järjestys on seurakuntaelämän yksimielisyyden kannalta keskeinen tekijä. Raamatussa opetetaan seurakunnan kaikki tapahtukoon säädyllisesti järjestyksi 1 Korinttolaiset 14:40. Sillä Jumalan epäjärjestyksen rauhan Jumala 1 Korinttolaiset 14:33. Kirkon järjestykseen kuuluu Jumalan sanassa säätämiä asioita, joilla ovat pysyviä ja muuttumattomia. Niitä ovat esimerkiksi sana, sakramentti sekä niiden käyttö, seurakunta ja saarnavirka. Näin lisäksi järjestykseen kuuluu tapoja, joita ehdonvallan asioina voidaan yhteisesti sopien muuttaa. Mutta tämä aikahan nyt on ihan kauheata, kun tämä muuttaa jo sukupuolet ja kaikki. Pakko kertoa sairaanhoitaja näitä juttuja, kun kuulee välillä. Kun nykyään sulla voi olla kahta sukupuolta, lain mukaan sä voit tehdä. Mutta kun sitten sinne tulee semmoinen hoidettava kysyä, että kun voisi olla samaa sukupuolta samaan aikaan muuta vastaavaa. Ja sairaanhoitaja toteaa, että kun ei se Suomen lain mukaan ole tällä hetkellä mahdollista, voidaan tehdä sulle tällaista leikkausta. Siis jotkut asiat on muuttumattomia Raamatussa. Jos nyt ajatellaan, nykyasiassa ollaan esimerkiksi virka on selvä ja tämä tasa-arvo genre on yrittää saada kaiken, jossa on paljon hyvää silloin 1900-luvun alussakin, mutta sillä viedä kaiken, siis viran vei pois, nyt se on vienyt tämän seksuaalisen pois, nyt se vie sukupuolen pois, mä en tiedä mitä vielä se keksii. Tänä päivänä Ruotsin kirjossa kirkossa on, että Jumala rakastaa pedofiilia, mutta ei syntiä. Niin. Mutta se tiedetään, mitä he tarkoittavat. Kyllä, kyllä. Kirkon järjestyksen pysyvät ja muuttuvat puolet tulee esille yksimielisohjeessa artiklassa sekä Augsburgin tunnustuksessa poistettuja väärinkäytöksiä koskevien kohtien johdannossa. Mutta on helppo nähdä, ettei mikään niin edistä jumalanpalvelustapoja säilymistä eikä herätä pyhää kunnioitusta jumalanpelkoa ihmisten keskuudessa kuin että jumalanpalvelusmenot toimitetaan seurakunnassa säädetyn järjestyksen mukaisesti. Ja sitten tässä joskus on semmoinen tapa, että miten jumalanpalveluksesta, mä muistan C.S. Lewis kertoi näin, että hän meni mielellään, kun hän tiesi, että suurin piirtein mitä tulee tekemään, se järjestys oli siis selvä, että se oli hänen hartauden harjoitukselleen helpotus tähän jumalayhteydelle. Joskus vaan tämmöinenkin näkö, tämä on nyt mun lisäys tähän, mutta tuota... Siis mitä tarkoitit? Tarkoitan sitä, että kun hän meni, ei jumalanpalvelukseen, niin hän, että se kaava oli selkeä, hän tiesi mitä tulee, se autti hänen hartauden harjoitustaan, se kun hän meni jonnekin toiseen, jossa hän ei yhtään tiennyt mitä tulee tapahtua. Niin, että hän oli se, että hän halusi mennä. Eli tässä on se, mutta tässäkään ei ole mitään niin kuin sääntöä, mutta jätän tämä nyt teillekin niin kuin mietittäväksi. Ehdon vallan asiat tunnustustilanteessa. Kun yksimielisyyden ohjeen artiklassa 10 ensimmäisessä ja toisessa tunnuslausessa keskitytään ehdonvallan asioiden käsitteen täsmentämiseen sekä niiden olemuksen kuvaamiseen, se siirtyy varsinaisen kiistakysymyksen parin kolmannessa tunnuslauselmassa. Artiklassa opetetaan, että ehdonvallan asioissa on erotettava normaalitilanne ja tunnustustilanne. Normaalitilanteessa ehdonvallan asioissa valitsee vapaus ja on mahdollista myöntää heikon hyväksi rakkaudella niin vaatiessa.
mutta tunnustustilanteessa on toisin. Siis muistakaa nyt tämä Bonhoeffer, tästä oli kova riita silloin, nyt mä hyppään siis, nyt ollaan 1540-luvulta, puhutaan siis siitä ajasta, mutta nyt mä hyppään taas 1940-luvulle asia. Kun Bonhoeffer pisti näin, että jos joku ei tietoisesti pysy siinä valtionkirkossa, joka on natsi tuli vallannut, eikä tule tunnustuskirjoon, niin hän voi miettiä, että onko hänen pelastuksensa enää varma. Hän pisti näin linjaan. Joka tietoisesti, no hän tietysti sai sitä ristiriitaa monelta ihmiseltä ja muuta vastaavaa, mutta miettikää nyt niin kuin jälkeenpäin ajateltuna, siis historiallisen hetkenä, jos suuri joukko olisi irtisanoutunut sitä natsikirkosta, niin miten se tilanne olisi voinut olla siis sekä juutalaisille että saksalaisille ja muuta vastaavaa? Että vaikka Bonhoeffer vähän ehkä joku voisi sanoa ampui yli, niin hänellä oli se, ja sehän lähti, siis te voitte kuunnella Vantaan messuyhteisön pastorin, sanopas pastorin nimi. Juuso Mäki. Juuso Mäkisen ja pastori, kun ideologia valtaa kirkon, Miika Vuolan keskustelu löytyy Studio Kryptosta, niin hän perinpohjin selittää tätä kohtaa. Selittää tätä kohtaa. Et me otan nyt teille semmoisia historiallisia täkyjä, joista... Mistä oli kysymys? Studio Kryptassa. Studio Krypta on, että kun ideologia valtaa kirkon, on Juuso Mäkinen ja Miika Vuola keskustelevat siitä, kun ideologia valtaisi niin kuin natsikirkossa, joo, ja tunnuskirkon tilanteessa, miten se ideologia valtaisi kirkon ja minkälainen sitä voi niin kuin tähän päivään soveltaa. Mä en halua sitä toistaa, kun te voitte sen katsoa. Mä sen kuuntelin 5 kertaa läpi, huomatteko 5 kertaa. Mä pidin niin tärkeänä sitä. Siellä löytyy YouTube Studio Kryptosta. Mutta nyt mennään takaisin 1500-luvulle. Siis nyt ollaan 1500-luvulla ja myöhemmällä. Tietysti tunnustustilanne voi syntyä, kun ulkopuolinen poliittinen tai kirkollinen paineessa tai vaatimuksesta aiheutuu tilanne, jossa yritetään vaikuttaa kirkon oppiin tai elämään. Esimerkiksi tuosta oli Unkarissa oli tunnustustaitelija Ordas ja Turotsi. Kun kommunist yrittää valtaa, niin he pysyvät tunnustuksessaan tiukkana, niin tietysti he olivat kummakkeli vankilassa. Ja sitten pääsi pois, Unkarin vallankumous meinasi tulla, tai siis tämmöinen kansannousu 1956, ne oli sinä vapautu, ja kun kommunist taas pääsi, sai homman haltuunsa, niin pojat otti viralta tietenkin pois. Koska kommunistithan määritteli, mitä kirkossa opetettiin, ja sitten nostettiin agentti sinne kirkon johtajaksi, ja tämä agenttihan tietysti pääsi luterilaisen maailmanliitonkin johtajaksi. Joo, juuri tämä se. Ja Jun Wikström kävi siellä. Olemme hänen kanssa jutelleet. Mä edellä... sen nimi nyt. Kyllä, kyllä, Käldi. Mutta olemme tässä Johnin kanssa jutelleet tästä asiasta, mutta se tutkimukset tulevat paljastamaan sitä enemmän. Mutta palaamme tekstiin. Tärkeää on siis tunnustustilanne oli esimerkiksi interimin kohdalla, jossa Augsburgin tunnustukseen pitäytyvät pakotettiin hyväksymään monia vääriä todettuja opinkohtia ottamaan käyttöön näiden mukaista jo kertaalleen poistettuja seremonioita. Atrikassa kiinnitetään huomiota myös vaatimusten asettajan motiiveihin. Vaatimusten esittäjien päämäärä on puhtaan opin ja sen mukaisen jumalanpalveluksen korvaaminen omilla opeillaan, jotka todellisuudessa on epäjumalan palvelusta, koska se ei perustu Raamatun sanaan, siis niin kuin esimerkiksi yritettiin, natsithan yritti Raamatun viedä pois ja tuoda niin kuin kirkon alttarilla ainoan teoksen, joka saa voida hyväksyä, on tietysti Mein Kampf. Niin. Eli siis tämmöisiä törkeitä tilanteita historiaan nähty, ja nyt täytyy muistaa, missä nämäkin halusi tuoda, että jos todellisuudessa on epäjumalan palvelusta, koska se ei perustu Raamatun sanaan, vaan rakennut ihmiskäskön oppien perusteella sinänsä vapaissa ehdon vallan asioissa myöntyminen joko vapaaehtoisesti tai pakotettuna vastustajan
hyväksi on vastustajan, niin jos nyt ajatellaan, että vaikka tämä transideologia, joka tuodaan kirkkoon, niin kyllähän tämä on valtava niin kuin harhaoppi, jossa saa kirkossa läpäistyä. Luin joku päivä sitten, että Ruotsin kirkossa on yksi sellainen kampanja, että rukoillaan näin transihmisten puolesta. Siis heitä pitäisi auttaa ja ymmärtää. Äitini, kun tämä nyt kuitenkin on julkeana sen, meillä oli sukulainen, jolla oli tämmöinen tilanne, niin silloin äitininkin pillastui. Ja samaten Haverisen Soile, tämä löytyy, Soile Haverinen pillastui, STN pääsihteeri, kun opettaja oli pitänyt setätuntia, ja hänen poikansa oli sanonut, kyllä se näin on, että pojat on poikia ja tytöt on tyttöjä, ja opettajalle huutanut, natsi! Oho. Niin, vielä tuo, kun oli tämä, että Ruotsin kirkossa, mä luin se tänä päivänä, että Jumala rakastaa pedofiilit, sitten tuli niin suuri kritiikki, sitten he sanoivat, Jumala rakastaa, Jumala vihaa synti, mutta rakastaa syntinen. Mutta ensin oli vaan tämä, että Jumala rakastaa pedofiili. Se oli ensin vaan tämä. Eli no, Soilihan sitten soitti tuota sille, tämä on siis kaikkiin on katsottavissa YouTubesta, löytyy, tämä on ihan televisiossa tullut. Hän sitten soitti sille opettajalle ja opettaja sanoi, että no kyllähän terveystiedossa opettaja, että tytöille tulee kuukautiset, koska se on itse selvä. Mutta kun tämä materiaali, tämä setan materiaali opetti tällä tavalla, niin sen takia hän nyt saattoi lipsahtaa haukkua sinun poikansa. No, mutta tässä jos mennään, eli sen takia nämä vanhat asiat ja nämä, mitä nämä on taisteleet ja Paavalikin tuon esille, niin nämä on kuitenkin ajankohtaisia otettavissa. Artiklassa korostaa, että tunnustustilanteessa ei pohjimmiltaan ole kysymys ehdonvallan asioista. Näissä tapauksissa tilanne muuttuu kysymykseksi evankeliumin totuudesta ja kristityn vapaudesta. Kristus on vapautteen vapauttanut meidät. Galattalais 5.1. Tämä on hyvä kohta. Ja tästä vapaudesta on pidettävä kiinni, sillä muuten evankeliumi on uhattu. Sen vuoksi artikka paneutuu painottaa voimakkaasti tätä kohtaa. Tässä on ensiksi kysymys kristillisen uskomme keskeisestä kohdasta, kuten apostoli todistaa, että evankeliumin totuus säilyisi. Pakko ja käsky pimensivät ja vääristäisivät evankeliumin totuuden. Koska vastustaja, joka julkisesti vaativat tai ainakin pyrkivät käyttämään niitä väärän opin tai koskon epäjumalan palveluksen ja tukemiseksi sekä puhtaan opin ja kristillisen vapauden kukistamiseksi. Vielä ottaakseen kantaa nyt, kun puhutte näissä seksuaalisiin, mutta muistakaa se aina, että jokaisella on ihmisarvo. Historia on aina näyttänyt sen, että jokaisella ihmisellä on ihmisarvo. Paavali oli suuri vastustaja. Ja hän toimi tällä tavalla. Hän oli suuri vastustaja. Ja hänellä oli ihmisarvo ja Jeesus hänet pelasti. Ei tuli minkä tahansa synnissä, jokaisella ihmisellä on ihmisarvo. Ihminen saattaa olla hyvinkin väärässä jossain asiassa. Minä muistan, kun tästä evankeliumin vapaudesta tuli, naispappi astui läpi. Minä oikein iloitsin siitä, että nyt evankeliumi menee eteenpäin. Ai juuri uskon tullut noilta uudistunut uskossa. Että nyt evankeliumi menee eteenpäin, kun naispastorista läpi oltiin vuotta 86. Mutta sitten kun minä kasvoin, minä huomasin, että tämä oli lapsellinen oppi ja tämä oli väärä. Ja samalla tavalla on varmaan ihmisiä, jotka ajavat monenlaisia ongelmissa oppia. Ja kun he kasvavat ja vanhemmat, he viisastuvat, oppivat Raamattuun ja toteavat, että tämä ehkä ei ollutkaan hyvä. Ja tämä ei vaikuttanut hyvää kristikunnassa. Näin minä ajattelen näistä monesta, mistä asioista juteltiin nytkin esille. Että olkaamme siinä sitten, mäkin muistan, kun mä väittelin sitä asiasta joidenkin ihmisten kanssa kovasti pidin kiinni, että tämä on nyt evankeliumin etu. Mutta jälkeenpäin olen huomannut, että minä olin väärässä ja totaalisesti väärässä. Ja kaikki me voimme erehtyä.
Paavali erehtyi jopa kristittyjä vainoamalla ja moni muu ihminen voi ajatella rakkauden nimissä tekemänsä jotain, joka ei sitten ollutkaan rakkautta. Mutta siis ihmisarvo jokaisella on ja meillä on armo ja anteeksiantamuksen, mekin voimme erehtyä ja saada anteeksi. Ja minäkin tämmöisen opillisen asian anteeksi saan. No niin, samoin tässä on kysymys kristillisestä vapaudesta, kun säilyttäneen pyhänkin on vakavasti velvoittanut kirkkonsa, kuten vastikään pyhän apostolin sanasta kuulemme. Niin pitää, niin pian kun vapaus vähenee ja kirkot pakotetaan noudattamaan ihmisten käskyjä siinä mielessä, että niiden noudattamatta jättäminen mukaan vääryys on, ja synti on tie avoin epäjumalan palvelukselle. Sitten annetaan taas käsky käskyn päälle ja ihmisten käskyjen noudattamista pidetään Jumalan palvelemisena jopa paljon parempana kuin Jumalan käskyjen noudattamista. Vaikka myöntyminen, siis miettikään tämän rakkauden nimessä tehtävät asiatkin nyt. Ja siis Korsossa oli hyvä tilanne. Mä oon tuolla Vantaan kirkollisessa hallinnossa ollut vielä. Ja Korsossahan kirkkoherra sai läpi tämän, että siis siellä voidaan tiloja käyttää. Siis nyt on kysymys, että saako vihkiä. Sitähän se on kielletty vielä, siis valtiokirkossa, kansakirkossa. Vaan saako tiloja käyttää. No hänhän siis rakkauden nimessä. Ja taas vieressä Tikkurilassa he päättivät, että ei saa tiloja käyttää. Ja siellä kirkkoherralla olisi tämä, että tiloja ei saa käyttää. Eli rakkauden nimissä tämä toinen kirkkoherra toi tämmöisen väärän opin mahdollisena tulemisena kirkkoon. Siis rakkauden nimissä. Ja tässä nyt, ja ajatelkaa nyt, miten nämä viisaasti kirjoittaa. Ihmisten käskyjen noudattamista pidetään Jumalan palvelisena jopa paljon parempana kuin Jumalan käskyjen noudattamista. Koska sitä ihmisen käsityksestä rakkaudesta tuleekin Jumalan käskyn vastaan. Ja tämmöisiä asioita tässä siis pohditaan. Vaikka myöntyminen tunnustilanteessa ehdonvalan asioissa sovun vuoksi voi tuntua pieneltä tai vähäpätöiseltä, kyseessä ei ole sovinnon vuoksi tehty kompromissi tai toista osapuolta kohden tehty vastaantulo, vaan opillinen lankeemus. Siis siellä Suomen kuuluisin raamattuopettaja, joka Radio D:ssäkin pitää näitä, niin kun, siis jotain eniten kuunneltu, meilläkin on tuolla Normannon kirja, niin hän yritti vastustaa Korsossa, kun hän on siellä kirkkovaltuusneuvostossa, mutta hänet hiljennettiin 2-3, vaikka hän vetosi siis Raamatun sanaan. Eli tässä tunnustustilanteessa me nyt olemme tällä hetkellä. Mitä se ei ole, kun hän vähän siis vastusti? Vastusti sitä, että tiloja ei anneta homo- ja lesbovihkimyksille, kirkon tiloja aineta näille. Että se on Raamatun vastaista antaa niitä. Niin hänet hiljennettiin siellä tilanteessa. Ja he hävisivät äänestyksessä, jolloin se Korson tilat annettiin. Ja tästä taistelutilanteessa me olemme. Nyt on aggressiivinen valtaus kirkossa tapahtumassa, jossa jokainen kirkkotila pitää saada pyhitettyä siihen, että se on sukupuolineutraalinen avioliittoon mahdollistava tila. Se on tämän erään liikkeen tarkoitus. On aggressiivinen valtaus. Ja pieni hetki. Yksi kommentti, ole hyvä. Joo, se luterilaisin porukka, lähetyshiippakunta, ei saanut vihkeä pappinsa Kuopiossa. Sä olit siellä mukana. Evankelis-luterilaisissa tiloissa, vaan piti olla ortodoksisessa kirkossa. Mm. Ja se luterilaisin porukka, Suomen Sionissa. Kyllä. Mutta näitä tässä neutraali, neutraali sukupuoli saa vihkeä. Kyllä. Eli tässä me huomaamme, missä tunnustustaistelussa me olemme. Jokaiselle se tulkoon selväksi. Kun evankeliumin totuus ja kristityksen vapaus ovat mennyttä, on tie avoin epäjumalan palvelukselle. Näin ne kirjoittaa 1500-luvun,
kaukaa viisaita. Lopputulos on aina puhtaalle opille ja sen mukaiselle käytännölle tappio, mikäli ehdonvallan asioissa myöntymällä yritetään päästä sopuun ilman opillista yksimielisyyttä ja paketuttua taivutaan sopuun. Yksittäisen kristityn kannalta tilanne on se, että epäjumalan palvelus vain vahvistuvat tilassaan, mutta oikein uskovat tulevat murheelliseksi ja kompastelevat ja heikkenevät uskossaan. Kumpaankin seurausta on jokaisen kristityn sielun pelastuksen ja autuuden tähden vältettävä. Sen vuoksi ehdonvallan asioissa myöntyminen tunnustustilanteessa ei tule kyseeseen, sillä myöntymällä ikään kuin avataan ovi vapaan Jumalan lapsen elämän tuhoamiselle. Artrikan opetus ehdonvallan asioissa on se, että vaikka on olemassa monta tapaa tehdä jokin vapaaksi jätetty asia oikein ja myös olemassa väärin tapa toimia, yhtä lailla kuin normaalitilanteessa on väärin olla loukkaukseksi heikolle, tunnustustilanteessa ei saa taipua vainon alla ja toimia niin, että toiminta tulkitaan harhan eduksi. Yksimielisyyden ohjeessa on siten omaksuttu kiistan ratkaisuksi. Ja tietysti voitaisiin mennä ehdonvallan asiat ja kirkko-oppi, mutta mä ajattelin, että mä annan sen olla nyt, kun meillä on aikaa, vaan mä otan kysymyksen, mitä keskustelukysymyksestä on tähän, ja sitten avoin keskustelu. Keskustelukysymyksiä on tämmöisiä. Mitä ehdonvallan asiat eroavat uskonkoodista? 1. Siis voiko kirkolliset tavat järjestää miten tahansa? 2. Onko kaikki paavalliset seremoniat erottelematta joko hylättävä tai otettava käyttöön? 3. 4. Ovatko ehdonvallan alaiset kirkolliset tavat välttämättömiä jumalanpalvelukseen ja hurskauteen? 5. Miten kristityn vapaus tarkoittaa? Miksi se on tärkeä asia? 6. Milloin ehdonvallan asioissa voidaan joustaa ja milloin ei? 7. Milloin ehdonvallan asiat lakkaavat olemasta ehdonvallan asioita? 8. Miten jokaisen kristityn pitää vainon aikana ja tunnustilanteessa tehdä? 9. Onko yksimielisen ohjeen artiklassa 10 yhä tänä ajankohtaan? Miten sitä voidaan soveltaa tähän aikaan? Ja ehkä me painotetaan tuohon viimeiseen, mutta vapaa keskustelu. Alkakoot.